Saimaan vehreälle rannalle, Lappeenrannan rauhaan, Imatran kupeeseen rakentuu ainutlaatuinen matkailu- ja vapaa-ajan keskus Saimaa Gardens. Luonnonkauniit rannat ja kalaisat vedet odottavat toimintaa ja elämyksiä kaipaavia matkailijoita idästä ja lännestä. Tää on todella hieno mökki. Да, слушай, вообще прекрасно, а? 1900-luvun alussa Saimaa Gardensin alueella toimiva kylpylä ja pensionaatti oli erittäin suosittu Venäjän aateliston lomanviettopaikka. Luonnonläheisestä romantiikasta nauttivat myös lukuisat varakkaat kauppiassuvut ja Euroopan prinssit ja baronit perheineen. Ville! Mä pistän saunan päälle. Nyt tarvitaan kunnon löylyt. Безусловно! Давай только начнем с самого вкусного. Saimaa Gardens tarjoaa useita upeita vaihtoehtoja vapaa-ajan asumiseen yrityksille ja yksityisille. 300 hehtaarin ainutlaatuisella ranta-alueella matkailijoiden hyvinvoinnista tulee huolehtimaan korkeatasoinen viihdekylpylä, golfkenttä, monitoimiareena sekä lukuisia ravintoloita. Hotellit ja loma-asunnot takaavat yöpymisen yli 8,000 vierailijalle. Vilkas huvivene-satama palvelee veneilijöitä ja seikkailumielisille löytyy sopivan haastavia safaripalveluja. А может просто так откроем, а? Anna mennä vaan. Yes! Junalla, lentäen, veneellä tai omalla autolla Saimaa Gardensiin on loistavat ja vaivattomat kulkuyhteydet. Saimaa Gardens. Здесь отдыхает не только душа, но и тело.